Здравствуй, товарищ Москва. Äläpä hipelöä sitä liipasinta. Anna se pysty tänne. Perä edellä. Hartsuherra taitaa olla kauppamatkalla. Ei pian lähteä yksin kauas korpeen. Saattaapi tulla karhu vastaan. Hyvät housut! Housut pois! Minua kehtasit lyyvä kirveen hamaralla ottaa. Tietääkö Moskva, miltä tuntuu, kun päätä särkii? Kohta Moskva tietää. Sitkiä hanhi pehmiää kylmässä orressa. Moskva! Hyvää peskiä, hyvät housut! Kiitos kuormasta. Nahkat kelpaa hyvin myyntiin Venäjällä. Harasoo, Moskva!